Voisiko sanoa iltapäivää ja rauhaa teille kaikille. Ja kiitos tästä todistuksesta. On aina hyvä kuulla, kun kerrotaan uskoon tulosta ja siitä Jumalan avusta. Ja miksi minä olen täällä tänään? Sillä on varmasti sama syy, koska Jumala antoi minulle määräyksen tuossa jo muutamia viikkoja, kuukausia sitten, kun olin ajatellut, että tämä Suomen maa saa jo minun puolestani olla. Tämä kiertelen tuolla sitten, kun mahdollista, Etelä-Amerikassa tai muualla. Mutta mennään nyt tähän asiaan ensin, Jumalan sanaan. Mä olen merkinnyt tämän hetken ja teemana Jumalan seurakunnan tarkka ampujat ja liikekannalle pano. Älkähän nyt pelästykö, aika dramaattinen, mutta ehkä ymmärrämme nyt paremmin, kun elämme näin vaikeita aikoja ja epävarmaa aikaa, mistä on kysymys. Ja kun olemme saaneet elää täällä Suomessa aika turvallisesti, ja meillä on kuitenkin täällä saatu kokoontua Jumalan sanan ääreen vapaasti, mutta tässä nyt on parisen vuotta mennyt, että ollaan median kautta vaan jouduttu seuraamaan ja kuulemaan puheita ja saarnoja, ja se henkilökohtainen kohtaaminen on jäänyt pois. Ja minä sanon, että minulla on ollut todella oikein ikävä teidän kasvojanne, ihmisten kasvoja. Ja ennen kaikkea sitä, että me saadaan kokea sitä yhteyttä, että Jeesus Kristus on pelastanut meidät ja vapauttanut meidät synnin siteistä verellään, ja me ollaan kaikki arvokkaita ja tärkeitä ihmisiä. Okei. Kerrottavaa, mitä Jumala on tehnyt, niin minulla kuin sinulla. Mutta tämä aihe, josta näin määräyksen puhua tässä maassa, vähän säikäytti minut. Minkä tähden? Sen tähden, koska Jumalan henki näytti mulle erikoisen näyn. Ja siinä uninäyssä, se oli noin vähän ennen heräämistä aamupuolen yötä, rukoilin tätä Isä meidän -rukousta, jota siskokin täällä rukoili. Ja sitten tämä yksi kohta tuli niin kuin avainsanaksi, ja päästä meidät pahasta. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Ja kun tämä uninäky lähti vyörymään, mä aloin tutkimaan tätä, mitä Jumala puhuu, että jätti mulle tämmöisen ajatuksen. Ja sitten puhui minulle edelleen, että Aili, sinun tulee lähteä nyt liikenteeseen ja kertoa asiat niin kuin ne ovat Jumalan sanaan kirjoitetut. Mä siinä unessa sanon, että no onhan tässä maassa puhuttu. Kaikki saarnat on jo pidetty. Mitä minä nyt sitten enää voisin, mulla mitään sanottavaa uutta. Herra sanoi, että ei sinulla itselläsi ole sanottavaa, mutta minulla on sanottavaa minun seurakunnalle tässä maassa. Jotakin he ovat unohtaneet. Ja sitten minä kyselin siitä, että mitä Herra, mitä me olemme unohtaneet. Sieltä minulle annettiin tämä Paavalin kirje Efesolaisille, 6. luku. Ja sitten sieltä jakeesta 10 eteenpäin, jonka luen teille. Lopuksi vahvistukaa Herrassa, hänen sanansa voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta eikä lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan.
pahuuden henkivaltoja vastaan taivaan avaruksessa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä ja olkoon pukunanne vanhuskauden haarniska ja kenkinänne ja jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuulet. Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä, hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikki rukouksella, anomisella, rukoilen joka aika hengessä, sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä, anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Niin, on julistettu sotatila. Kuka sen on julistanut? Me tiedämme, kuka on meidän vastustajamme. Minulta sanottiin ja kyseltiin, että eikö voisi olla niin kuin pehmeämpää, että on vain Jeesus ja sitten sitä jotakin muuta ei olisi. Että voisi jostakin välistä mennä. Mutta nyt mä sanon näin. On vain yksi tie ja se on Jeesus tie. Ja toisaalta se on mustavalkoinen. Joko sinä olet uskossa, taikka sitten sinä et ole uskossa. Tähän väliin ei voi rakentaa mitään. Ja me tiedämme, ketä vastaan meillä on taistelu pimeyden valtoja vastaan taivaan avaruksessa. Ja kuka on heidän sotapäällikkö? Me tiedämme, että se on itse perkele, jota saatanaksi kutsutaan. Mutta me tiedämme, kuka on meidän päällikkö. Hän on Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka kolkataan ristillä, vuodatti verensä meidän kaikkien ihmislasten syntien tähden, että meillä olisi rauha. Ja sen tähden me olemme jo voittajia. Ja meidän tulee valvoa koko aika rukouksessa ja hengessä. Se ei tarkoita sitä, että me koko aika hökpötämme, vaan että me olemme asemissa ja ymmärrämme, mikä on meitä vastassa. Ja kun me saamme sitten näitä iskuja, monta kertaa jopa oman seurakuntammekin keskellä tulee niitä pongauksia. Me emme niinkään säikähdä, me tiedämme, että nämä ovat ilmavaltojen hyökkäyksiä. Meidän ei tarvitse lähteä vastahyökkäykseen sotimaan, vaan meidän täytyy taitavasti toimia. Mä näin siinä uninäössä sitten myös tähän liittyen. Herra sanoi, että katso. Minä katson Jumalan seurakuntaa ja armeijaa. Siellä makas Jumalan seurakunta ikään kuin lasaretissa. Tämä ei nyt tarkoita, meillä kaikilla on varmasti sairauksia ja monenlaisia. Tämä kuvaa sitä hengen tilaa. Muutamat kävivät siellä sitten hoitamassa, mutta Jumalan armeija oli siellä aivan voimaton. He eivät kyenneet minkäänlaisiin tehtäviin. Siinä Jeesus sanoi minulle, Aili, sinun tehtäväsi on nyt lähteä ja julistaa tästä maassa. Nouskaa. Nouskaamme Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä ja pukeutukaamme Jumalan koko sota-asu, jota ei riisuta yöllä eikä päivällä eikä suihkuun mentäessä. Se on aina päällä. Ja alttiuden kengätkin on jalassa. Nukutaanpa taikka missä ollaan. Miten tämä toimii arkipäivässä, kun me elämme tämmöisessä yhteiskunnassa? Jumala antaa viisauden ja taidon, kuinka me voimme toimia ja miten me opimme tekemään pahalle vastarintaa ja pysymään pystyssä. Numero 1. Meidän tulee antaa sydämestämme anteeksi toinen toisillemme. Jos me ollaan aina vain haavoitettuja ja meitä aina vain haavoitettuna hoidetaan ja hoidetaan ja hoidetaan eikä koskaan parannuta, me ollaan ihan reppana porukka. Jumalan tarkoitus on parantaa meitä ja pyhä henki
parantaa meitä ja hoitaa meitä, jos me haluamme ottaa vastaan myös Jumalalta sitä oikeaa sielun hoitoa. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että sinä sen anteeksi antamusprosessin käyt omassa sydämessäsi ja sanot, että Jumala, minä haluan. Se sanoilla me voimme siunata, mutta niillä ei itse asiassa merkitystä, jos se ei tule sydämestä se siunaus. Raamattu sanoo, siunatkaa, älkääkä kirotko. Siunaus ei ole vain sanoja, puhetta, höpötystä. Siunaus on elämän asenne. Ja tässä siunaavassa elämän asenteessa on parantavaa Jumalan voimaa ja Pyhän Hengen läheisyyttä ja läsnäoloa. Ja siinä me nousemme. Ja siinä ne menneisyyden möröt ja pirut, ne lähtevät pois. Niiden on lähdettävä, kun me alamme elämään Kristuksen kanssa siinä hengessä. Jokaisella meillä on jossain vaiheessa elämämme tullut haavoja. Yhtäkään ihmistä täällä maan päällä minä en tiedä, joka ei olisi kärsinyt tavalla tai toisella enemmän tai vähemmän. Mä kerron teille vain yhden esimerkin. Kun puhutaan paljon kiusaamisesta, kaikenlaisista kiusaamisista. Mä olin ensimmäisellä luokalla pikkunen räppänä. Vähän aikaisemmin menin kouluun. Ja minun opettajani sattui olemaan vielä sukulainen. Ja siellä sitten pojat, kun ovat poikia, niin kuin aina sanotaan, niin pojat pieksi pikkutyttöjä, niin tippui sieltä puusta alas ja mekot revittiin ja veri lensi siellä nenästä. Ja mä menin opettajalle kertomaan, että siellä pojat pieksii tyttöjä. Eihän ne minun päälle uskaltanut tulla. Ne ajattelivat, että se on niin vikkele, se saattaa antaa takaisin. Mutta mä tämän kerroin opettajalle, niin opettaja sitten uskontotunnilla sitten tuli ja sanoi, että Aili, tulepas nyt tänne, minä annan sinulle opetuksen, mitä Raamattu opettaa. Jos joku lyö sinua toiselle poskelle, niin käännä toinen poski. Mä muistan ikuisesti sen. Se on jäänyt mulla sydämen. Mä pyysin sitten opettaja, hänen nimensä oli Ruusa, uskallan sen nyt sanoa. Pyysin opettajan sitten lähelle ja itselleni tuolin, kun olin niin pieni, menin siihen tuolin päälle. Minä kokeilin, että mitä siinä on ja vetäisin opettajaa turppaan. Ja sitten sanoin, että Raamattu sanoo, käännä toinenkin poski. Arvatkaapa, mitä opettaja teki. Ei kääntänyt, otti mua tukasta kiinni ja varpaillaan mua vietiin jauhokellariin, kuule arestiin. Ja sitten minä kerron tämän vanhemmilleni ja sanon, että ei se ollut totta, mitä se opettaja sanoi, kun se minä tein, mitä se käski ja sitten se löi, minut vei vielä kellariin. Ja silloin pienenä tyttönä mä opin, että eihän se toiminut hänen kohdalla, mitä hän opetti toisille, että ei muuta kuin käännä toinen puskin. Ei hänellä ollut itsellään sisäistä uskoa Kristuksen Jeesuksen. Hänellä oli vain tietoja. Hän vain kertoi, mitä Raamattu opettaa, mutta ei se hänen kohdalla toiminut. Olen mä Jumalalta pyytänyt monta kertaa. En minä pahassa mielessä lyönyt. Mutta no selvä. Kokeillaan toimiko, ei toiminut. Mutta se, että me voidaan. Meissä uskovissakin on tämmöiset, me voidaan Raamatun kohtia ottaa ja niitä käyttää, sana sano näin ja tehdä näitä kläpsyjä ja itse ei eletä ollenkaan sen mukaan, painellaan, pötkitään pakoon, kun pitäisi toimia. Siis Jumala haluaa vyöttää meidät voimaansa. Ja se voimaan vyöttäminen ei ole sitä, että se olisi puhkuavaa, uhkuavaa. Se olisi jotakin dramaattisen näkyvää. Voimaan vyöttäminen on sellainen tilanne, jossa ollaan tilanteessa, että voidaan käydä sodan käyntiin vihollista vastaan. Kun sillä Daavid esimerkiksi lauletti Daavidistakin. Pikku Daavid tuo evästä velilleen sinne. Ja sitten siellä veljet arvostelee, että mikä tuo räppänä lähtee vielä Goljattia vastaan.
Ei se näkynyt siinä pienessä Daavidissa päällepä, että siinä on valtava loisto, onpa valtava puhuja. No Daavid lähti ja mitä hän teki? Häntä yritettiin pukea Saulin vaatteisiin, mutta olihan se Daavid sen verran viisas, sanoi, että hän tämmöisillä lähde isoilla kengillä ja miekkaankin sehän kaatuu siihen ja ne isot, mitkä varusteet, muistatte ne roomalaisen tyyppiset asut, mitkä oli, eihän niissä voi. Riisu pois, minä menen omana itselläni ja tarkkaan meni ja katsoi, minkä kiven sieltä purosta otti. Davidilla oli suunnitelma, hän oli laimmas paimen, hän oli paljon harjoitellut sitä lingon heittämistä. Ja jos ette tiedä, linko on semmoinen 60 senttiä pitkä naru, joka on punottu ja siellä on semmoinen pieni pussi. Ja sinne laitetaan kivi ja sitten kun sitä pyöritetään sitä linkoa ja siellä on kivi ja se osuu sitten siihen maaliin. Ja tämä oli Daavidin ja hän sanoi, että hän tulee sinua. Hän tuli suoraan Herran Seebatin Jumalan nimessä tätä Goljattia vastaan ja pyöritti linkoansa. Ja tarkka osuma tuli. Se tuli suoraan siihen Goljatin otsaan ja se kaatui. Siis hänellä ei tarkkuutta. Hän oli viisas ja nöyrä henkinen. Ja hän mennyt sinne leventelemään, että kuule. Ja samoin Jumala kuuluttaa meitä, että kun me rukoilemme omaistemme puolesta, on asioita, joissa meidän pitäisi saada henkivalloissa voittoja. Me tarvitsemme sellaista hengen herkkyyttä, että me opimme taitaviksi näillä alueilla. Jumalalla on erilaisia tarkka-ampujia, jotka tietävät, että siellä on pesäkkeitä. Nämä tuhotaan nämä pesäkkeet Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Ja kun Jumalan seurakunta nousee ja oppii taitavaksi näillä alueilla, niin me tulemme näkemään suurempia voittoja. Mutta se vaatii myös meiltä kärsivällisyyttä ja yhteistyökykyisyyttä. Minä ja Markku tapasimme Kupittaalla. Markku kävi siellä soutuhallissa. Markku oli Nesten soutajien soutaja. Ja minä kävin siellä ampumassa tarkka-ampujana, ampujana ampumista harrastin. Ja siellä sitten me tapasimme ja lähti sieltä meidän elämämme. Ja näin kauan nyt ollaan sitten oltu yhdessä. Mutta se ampumisharrastus tuli mulla jo poikien kautta, velipoikieni kautta, kun he metsästi. He kerran sanoi, että tules nyt, mä usein heitin lautasia sitten ilmaan. Varmaan meni koko talon lautaset jo siihen naapureittiinkin sinne joen päälle. Ja sitten minä heittelin ja pojat ampuja, että nyt kokeilet sinä. Ja se oli oikein iso haulikko. Pojat huusivat, että nyt ammu, ammu. Ja kun mä ammun, punks, hän löi mua niin kovasti, että mä tipahdin sinne mätikköön. Ja tajusin, että ei tuosta ollut mitään virkkaa, että nehän piti mua pilkkanas. Me voimme kehittyä tässä, kun me ymmärrämme sen, että me ei koko aika meidän tarvitse itsemme ympärillä kieriä. Tämä on mennyt Jumalan seurakunta koko aika itsensä ympärillä tai toisensa ympärillä kyttäällä. Mikähän minussa on, pitäisikö tätä ja tuota. Meidän pitäisi itse asiassa unohtaa hetkeksi itsemme ja ajatella meidän vapahtajamme Jeesusta Kristusta. Ja ajatella, minkälainen dynamia on Jumalan seurakunnalla ja yhteydellä, jos meillä on yhteys. Ilman yhteyttä me olemme aivan metsikössä. Me tarvitsemme yhteyttä. Ja me tarvitsemme evankelistoja. Mä oon kysynyt, missä ovat evankelistat? Siellä hän sanoi, että hän kutsui ensin evankelistat, sitten pastorit ja paimenet ja niin edelleen. Niin käy lopuksi, että pastorit opettaa vain toinen toisiaan ja ihmisiä ei tule uskoa. Ja sitten vaan nukutaan pois. Jumala haluaa kutsua evankelistoja, julistajia, todistajia lähtemään. Jos olet kysellyt vuosia, että onko mä evankelista, kun ei kukaan vahvista mulle. No älä ihmisiltä kysy sitä, kysy Jumalalta. En minäkään tiennyt, onko minä edes evankelista, mikä mä oon. Kunnes Markku sanoi minulle sitten, että kuule Aili, sinun pitäisi lähteä julistamaan Jumalan sanaa. Mä oikein loukkaannut, mä sitä menen itse. Mitä sä minua ajat? Sitten, eihän ole niin hyvä puhumaan. Mä sanoin, kun no, kyllä säkin opit puhumaan. Mutta. Niin, itse asiassa mieheni oli siinä
se, joka kannusti lähtemään. Ja sitten tämä rukous, kun Jumala alkoi tätä rukoustyötä, kun aloin rukoilemaan ja kysymään Jumalaa, että eihän sitä voi sanoa, no heitä vähän siunauksia Afrikkaan, no pikkusen Italia, vähän suunnasta tuonne, pikkusen siunauksia vähän joka suuntaan. Se on hosumista. Höps, se on hosumista. Siunaus on, että se lähtee meidän sydämestämme, sillä on ihan oikea kohde. Ja nyt ensinnäkin me voitaisiin ottaa kohteeksi siunata esivaltaa sydämestämme. Rukoilla, että meidän esivaltamme tekisi parannuksen tässä maassa, että me saisimme nähdä siunauksia myös heidänkin elämässään ja hekin saisivat pelastua. Ja rukoilla myös omaistemme puolesta. Mutta sitten kun se uninäky meni kummalliseksi, näin paljon rukoilijoita, sellaisia niin kuin hopeisia lankoja, niitä kieri siellä ja ne tuli yhtäkkiä niin kuin lanka kerää vaan myttyyn, eivätkä ne nouseetkaan Jumalan eteen. Minä kysyin siinä unessa, että no miksi nämä eivät nouse sinun eteesi, Isä? Minulle sanotte, että he eivät rukoile hengessä ja totuudessa. Jos he rukoilisivat hengessä ja totuudessa, minä kuulisin heidän pyyntönsä. Mutta on näin, että kun me asiamme annamme Isälle, se meni jo. Kun sä annat asian, se meni jo. Ei se tarvitse erikoissanoja. Kahden tai kolmen sopimuksen kautta me annamme Isälle. Isä ei ole kuuro. Jumalalla on valtava koneisto. Hänen aivokapasiteetinsa on niin mahtava, että me emme koskaan sitä tajua. Ei tämän maailman älyniekka tajua Jumalan sitä viestintää, miten hän ottaa vastaan asiat ja miten hän toimii. Ja kestää aikaa saada vastauksia. Niin. Kysy itseltä ja kysykäämme, olemmeko me pukeutuneet Jumalan sota-asuun? Onko meillä päässämme pelastuksen kypärä ja miekkana Jumalan sana? Ja vielä ne alttiuden kengätkin jalassa. Me olemme ihmisiä ja minä tiedän sen, että ei ole niin helppo aina lähestyä vieraita ihmisiä. Eikä tarkoitus aina olekaan. Minulle on yksi pikku mummo tullut siellä Turussa vähän kiusaksi. Koko talven minä siinä kävin kamppailua, kun tämä pikku mummo tuli niiden sen rollaattorinsa kanssa siinä kirkon kohdalla mäessä vastaan. Ja aina samaan aikaan, kun minä tuun taas vastakkain ja oli liukasta, siinä alkoi meidän ohitusleikki ja mä sanoin sille mummo, että ole hyvä ja mene. Eikö mene sinä, ole hyvä. Siinä kumpikin ollaan kohtelijalta eikä päästä toistemme ohi. Kun tämä seuraavan kerran minä ajattelin, että nyt minä sitä mummaa ei varmaan ole, mä menen kauppaan, ei varmaan tätä ohitusleikkiä ole. Lähdin eri kelloaikaan, niin siinähän se tökötti samassa paikassa. Ole hyvä. Sitten mä ajattelin, että no ei tässä nyt ole muuta vaihtoehtoa kuin ruveta kertomaan Jeesuksesta ja kysymään, että hänen elämäänsä se virittää keskustelua, että se ei ole nyt vaan siinä, että ole hyvä ja siirry messää siitä eteenpäin. Se yhteyden luominen voi olla joskus vaikeaa ja meille inhimillisesti me halutaan kätkeytyä itsemme ja pois. Emmekä halua lähestyä vieraita ihmisiä, tuntemattomia ihmisiä. Ajattelemme vaan, että kyllä se herätys sitten joskus taivasta paukahtaa, ei meidän tarvitse tehdä mitään. Siis se herätys on meissä. Se on sinussa ja minussa. Sinä olet avain tähän työhön, lopun ajan työhön. Ja Jumala kouluttaa sinua tekemään niitä asioita. Ja sen tähden hän on julistanut liikekannalle panon tässä maassa. Että Jumalan seurakunta käy yhdessä Jeesuksen nimessä saatana vastaan. Ja julistaa oikein, että Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä
on voitto. Se ei ole uskonnollista toimintaa, vaan se on aitoa elävää elämää, että se on täällä sydämessä se asia, että minä olen Kristuksen sotilas. Mä muistan, kun mun serkkupoikani lähti armeijaan. Minä olin sitten harmissani, että miksi minä en syntynyt pojaksi. Minäkin haluaisin armeijaan. No sitten mä sain raudon mantteja kokeilla, kun se tuli ja se tuntui niin hienolta. Mä olin niin lapsellinen. Mutta nyt minä ymmärrän, mitä tarkoittaa olla Jumalan työtoveri. Ja kun me ollaan Jumalan työtoveri ja Jumalan armeijassa, me emme ole tuhoisia. Me emme vahingoita toisiamme. Vaan sitä mörkölliä, joka vahingoittaa ihmiskuntaa ja joka tekee täällä näitä ikäviä asioita. Niitä tuhovoimia. Joka saa ihmiset toimimaan mielettömällä tavalla, tappamaan toinen toisiansa. Se vihan henki, sitä vastaan me käymme. Mutta me emme käy vihassa. Me käymme Jumalan sanan kautta kohti näitä. Ja me rukoilemme jopa Putinin puolesta. Ajamme sieltäkin niitä pahoja henkiä ulos siitä miehestä. Koska Jeesuksen veri on niin kallis, ettei hän tahtoisi sitä yksikään täällä maan päällä edes hukkuisi. Vaikka tuntuisi, että tälle miehelle ei kyllä armoa anneta pätkääkään. Eikä monellekaan muullekaan. Hitler, Lenin ja muitakin vastaavia. Jumala tietää, hän itse kyllä päättää. Jumalalla on suunnitelma, jonka hän on päättänyt toteuttaa. Ja nämä vaikeat ajat, jotka hän on antanut meille, hän on antanut sen tähden, että tämä kansa herää nyt näkemään, missä me todellisuudessa elämme. Ja sen tähden meillä ei olisi varaa hukata aikaa turhan päivääseen jossitteluun ja sellaiseen, mikä ei edistä Jumalan valtakunnan työtä. Käsi kädessä meidän tulisi edetä ja mennä eteenpäin. Ja julistaa Jeesuksen herruutta ja jumaluutta. Ja hän tallasi kyykäärmettä ja skorpionia ja teki ne häpeän alaiseksi. Ja mekin tallaamme oikein kyykäärmettä ja skorpionia. Jeesuksen nimen ja veren ansiosta meillä on kuulkaa valtava turva ja meillä on valtavat oikeudet. Koska hän on itse kirjoittanut verellään valtakirjan meille. Ja meillä on lupa toimia hänen nimessään. Ja sitten, kun me lähdemme täältä, meillä on se taivaallinen passi, kun me siirrymme täältä iankaikkiseen elämään. Mutta siellä Efesolaiskirjassa Paavali kehoittaa tekemään tämän kaiken rukouksella ja anomisella. Ajatellaanpa Paavalia. Hän on entinen Saulus Tarsolainen, joka vihasi seurakuntalaisia, tapatti, teki kaikki murhia suoranaisesti. Sitten Jumalan pyhä henki lankeaa ja Sauli tuli sokeaksi ja kuitenkin Jumala armahti häntä, te tiedätte, miten sanassa kerrotaan. Ja hänestä tuli pakanain evankelista. Mulle yksi ihminen sanoi, että en minä ainakaan ole mikään pakanamasta. Kyllä te olette pakanoita, vaikka voissa paistaa. Pakana on pakana. Ja ajatelkaapa, juutalaiset seurakunnat eivät ottaneet Paavalia tai Saulus Tarsalaista vastaan, että hän joutui lähtemään. Hänestä tuli niin kuin pakanain evankelista ja lähetti. Koska hän oli vainonnut Jumalan seurakuntaa. Jumala näin käänsi lehden hänen elämässään, että ne kärsimykset, mitä hän joutui kohtaamaan, hän muisti myös sen, että mitä hän itse oli elämässään tehnyt. Ja se oli varmasti, ei tarvitse miettiä, että mikähän se Paavalin kipukohta tai oli, jos hän tällä tavalla toimi,
Varmasti se oli siellä hänen takaraivossaan ihan viimeisiin päiviin asti. Mutta hän oppi näkee, hän oppi paljon ja kuunteli Jumalan ääntä. Jumala käytti häntä. Ja samalla tavalla Jumala haluaa käyttää lopun ajan seurakunnan sisaria ja veljiä. Antaa lahjojansa ja antaa viisautta toimia, mutta se vaatii myös sitä alttiutta. Ei niin, että me vain ratkuvasti rukoilemme, että Herra, anna herätys, tai lähetä joku toinen. Mene sinä itse. Kokeilepa kerrankin, miltä se tuntuu. Ihan oikeasti minua niin väsyttää näitä amerikkalaisia herätyksiä, kumman paukkuja odottaa ja sieltä täältä, eikä mitään tapahdu. Sen tähden, koska seurakunta on passiivinen. En mä nyt tarkoita teitä, mutta mä puhun yleisesti. Passiivinen. Meidän pitää itse toimia myös ja lähestyä ihmisiä. Mennä ihmisten tykö ja sanoa naapurille, että hei, tuu kahville. Tai mä tarvitsen saikkua sulle. Siellä meidän taloyhteisössä on vanhustenhoidossa yksi oikein äkäinen mummo. Kun meillä on semmoinen pamppukoira, villakoira, kun kävelen sen kanssa ja siellä metsikössä, se aina puistaa nyrkkiä, että mene sen koiran kanssa, etkä tänne kakalle sä tuoa sitä. Eikä ikäänä ole siihen vietykään, mutta hän aina jotakin sieltä vastustaa. Mä sitten viime kerralla huusin, että hei hei, hei hei, tuu kahvelle meille sieltä. Etkö sinä kuullut, että mene sen koiras kasvaa? Minä ymmärsin, että hän oli äärettömän yksinäinen vanhus. Hän halusi vaan näin luoda kontaktia, jos ei muuta, niin keljuilemassa ja huutelemalla. Ja mä sanoin, että tule sieltä meille kahville, niin voidaan jutella ja vähän puhella. Sitten se rupesi nauramaan. Se nauroi siellä aivan letkana. Siihen loppui se. Oli vaan yksinäisyys ja ikävä ja oli noussut tämmöinen henki päälle, että kun jotakin täytyy tehdä, kun kukaan ei lähesty, niin päätti ruveta haukkumaan minua ja minun koiraani. Mutta siitä kautta sitten meille syntyi ihana yhteys. Ei se tarvitse tätä suurempaa paukkua, se oli ihan riittävä. Ei antaa, vaikka olisi haukkunut meidät vielä seuraavat puoli tuntia, mutta tiesi, että sillä ihmisellä on vaan paha olla. Minun täytyy auttaa ja lähestyä häntä ja kutsua. Ja tämän päivän ongelma on meillä, että me emme tahdo uskaltaa kutsua koteihimme tuntemattomia ihmisiä, eikä nyt ihan pidäkään, mutta kuitenkin lähestyä ihmisiä, missä me kuljemme. Ei mennä kauas ja olla mykkänä puhumattomana. Sellainen mykkyys ja jäykkyys, se ahdistaa. Ja sitten me ihmetellään, kun on niin ahdistava olo. Meidän pitää olla vapaita. Ja se vapaus on sitä, se ei ole sitä, että mä nyt tässä hypin näin. Se vapaus on sitä, että sä voit sanoa jollekin, että no moikka, mihin oot menossa? Ja voit huudella siellä. Meillä on joskus semmoisia mummoja ja pappoja, ne huutelee, mutta jutella ihan ihmisten kanssa normaalitasoissa tänä päivänä. Tätä kautta minä olen saanut nähdä, kuinka Jumala toimii ja ihmisten tulevan uskoon. Ja sen Harjavallan kokouksen mä oon kertonut kyllä varmaan 10 kertaa, mutta se on pakko kertoa teillekin. Mä en tiedä, onko mä teille kertonut. Markun isä vielä eli, hän asui saakakodissa ja Markku Kia oli siellä ja hänen äitinsä. Ja mulla oli Harjavaltaan lähtö, mutta minut oli ryöstetty edellisenä päivänä Naantalin keskustassa. Mulla ei ollut ajokorttia, ei rahaa, ei mitään. Sitten mä tiesin, että mulla on vähän bensaa tankissa, että en varmana pääse Harjavaltaan ja Markku tiesi tilanteen, mutta mä sanoin herralle, että no jätä tielle sitten. Ja sitten loppu nämä hommat. No niin, mä lähdin menemään sitä Liedon toista puolta. Mä ajattelin, että sieltä pääsisi lyhyemmästi. Ja tulen huoltoaseman kohdalle ja vein vaan ikkunan auki ja kysyn yhdeltä papalta, joka mopolla siinä pärskytteli, että miten mä pääsisin lyhyintä tietä Harjavalta. Pappa sanoi, että ei muuta kuin aina käynyt vasempaa ja taas vasempaa. No minä uskon, kun pappa katsoi niin nätisti ja kertoi mulle tien. Minä käynyt vasempaa ja tulin samaan paikkaan, mistä olin lähtenyt. Kyllä, sinne mä sanoin, että voi lapsellisen typerä. Mutta sitten mä ajattelin, että
mä näin prätkäpoikia muitakin siinä, mutta sitten mä menin sinne siihen valtatielle ja yritin pyytää apua, mutta sieltä pirssit meni ohi, kukaan ei pysähtynyt. Sitten mä kädet levällä oli ja sieltä tuli venäläinen rekka. Ja tuota, tämä rekkamies pysäytti ja kysyi, että mikä sulla on hätämästä, kuule mulle yhtään tankissa bensaa, mä oon jämähtänyt tää. Sä, että hänellä on vähän tuolla kanisterissa, hän antaa sulle. Ja meet sitten ajat, hän neuvoo minua, missä on sellainen paikka, että sellainen ravintola ja kahvia ja huoltari. Mene sinne istumaan ja soita ystäväsi sut sitten hakemaan. Ja tuota, se antoi mulle sitten ystävällisesti sen verran, että mä pääsin. Mä menin sitten sinne Harjavallan siihen, sinne, missä hotellin tai ravintolan puoli. Siellä oli, siellä oli paljon ihmisiä. Mä menin siihen kassalle ja kysyin sitten, että voinko mä odottaa. Tässä voi mennä ehkä parikin tuntia, koska mä joudun odottamaan, että mä tullaan hakemaan ja kerro, että mulla nyt ei ole sitten, kun mut on ryöstetty mitään, että mä istusin tässä ja vain odottelisin. Niin hän sanoi, että ole hyvä vain. Sitten mä yhtäkkiä kuulen, että siellä kilisee ja kolisee ja kalisee siellä. Mä ajattelin, että mitä siellä tapahtuu, että onko nämä päissään keskellä kirkasta päivää täällä Harjavallassa porukka, kun kupit lenteli ja mä katon sinne taakse, että onko ne humalassa. Mä olin oikein ihmeessä, niin sitten he tulee minun tyköön ja kysyvät, että kuka sinä olet? Minä olin oikein äkäinen ja ajattelin, että no, mä olen oikein äkäinen vanha mummo, jolla ei ole penniäkään rahaa, joka on ryöstetty ja odotan kyytiä tässä. Sitten sanoin, että voisitko tulla heidän kanssaan juttelemaan, tuossa tapahtui jotakin niin erikoinen asia, että he ei ymmärrä sitä. He näki valtavan kirkkauden. Mä sanoin, että minä en kyllä mitään kirkkautta nähnyt, mä olin aika kärtyisellä päällä. Me tehtiin sitten semmoinen piiri, istuttiin sinne siellä ja siellä mä sain sitten opettaa heille nämä uskon askeleet A, B, C, D ja niin edelleen. Mutta siellä oli yksi mies sitten, joka halusi kiusata minua. Se sanoi, että katoppas nyt, mitä minä näytän sulle. Se veti taskustansa rahan ja söi sen, oliko se 50 euroa ja pureskeli sen minun nenä eessä ja mä katsoin silmät pyöränä. Sitten se sanoi mulle, että minulla on varaa vaikka syödä rahaa. Mä sanoin, niin, et sinä minua kiusannut, vaan Jumalaa sinä kiusasit ja itseäsi. Huomenna on sulla sitten paastopäivä. Et sinä minua vahingoittanut, vaan itseäsi. Ja siitä syntyi valtavan hyvää keskustelua hänen kanssaan. Ja hän pyysi vielä esirukousta ennen kuin lähdettiin. Hän lähti pois sitten semmoisella pyörällänsä ja tota, hän sanoi suoraan, että hän halusi kiusata minua. Mä sanoin, että ei se minua kiusannut. Sä teit nyt vaan itsellesi huonon asian. Se oli paras kokous, minkä olen pitänyt, jos näin voi sanoa. Mutta he täyttyivät pyhällä hengellä siellä, kun he kertoivat, että kirkkaus tuli ja kahvit kaatui ja he yksi osa makasi siellä maassa. Kun mä ajattelin, että ne on humalassa, ei mulla käynyt päässäkään yhtään, että pyhä hengen humaus on käynyt, kun mä olin itse niin kärtysellä päällä. Kato, ei se ole kiinni siitä. Ei se ole minusta kiinni. Se on Jumala, joka antaa. Ei se ole ihminen. Ja minä olen sanonut näin, että ei ole suuria, eikä pieniä, eikä isoja julistajia. Kaikki ollaan tasapäisiä, talliaisia. Jeesus Kristus on kaikkein suurin ja häntä me palvelemme. Ja hänelle tulee kiitos ja kunnia kaikesta. Tämän tekstin jäsenteleminen on ihan turhaa tässä hetkessä, koska tähän voisi mennä. Tässä voisi monta sessiota pitää tästä hengellisen sodankäynnin ja näistä varustuksista. Mutta minä tiedän, että siihen ei ole mahdollisuutta, mutta me voidaan jäädä miettimään ja rukoilemaan ja kysymään Jumalalta, miten minä voisin varustautua hengessä ja rukouksessa tulevia päiviä varten. Ja kun laulet, että ole rohkea, miten se menee se laulu? Ei se tarkoita, että me penkissä ollaan rohkeita. Voisi laulaa, että ole rohkea, ole rohkea. Se tarkoittaa, että sä oot rohkea tulla elämässä. Mitä rohkeutta sä oot, vaikka me täällä laulettaisiin kurkkusuosana, että ole rohkea, ole väkevä. Ei me olla yhtään väkeviä eikä rohkeita. Se on vaan laulua.
No ei se haittaa, saa sitä innoittaa itseensä. Mutta se rohkeus pitäisi tulla tuonne, mihin me mennään, ovien ulkopuolelle. Rohkeus on sitä. Ei se tarkoita sitä, että me katolta hypätään alas. Jumala antaa meille taidollisuutta ja viisautta ymmärtää asioita oikeassa järjestyksessä. Me ollaan nyt menty niin harhaan näissä asioissa, että me ollaan menetetty se keihään kärki itse asiassa. Ja sitten se, että tietoisuus ja Pyhän Hengen äänen kuuntelemme, miten meidän tulee toimia. Ja sitten me ollaan koulutettu toisemme sillä tavalla, älkää nyt käsittäkö väärin, laulakaa aina ja iloitkaa ja pomppikaa ja hyppikää, mutta muistakaa se, että se ilo Herrassa on meidän väkevyytemme tulla arkipäivässä, kotona. Silloinkin kun on tilanteita, tuntuu, että ei tässä kyllä paljon kiitosaihetta ole. Se on voimaa. Oikeata voimaa, kun paljon kärsimystä ja ahdistusta jaksaa sen asian kantaa. Se on oikea Jumalan antamaa voimaa. Että me kannamme toistemme taakkoja. Ei niin, että Jumala anna mulle siunauksia, ota multa kaikki taakat pois. Älä muille, mä otan multa ne taakat pois. Ei niin, että, vaan niin, että me voimme kantaa itse niitä taakkoja. Haluatko sinä olla Jumalan kanssa taakan kantaja, ne jotka sitä apua tarvitsevat. Vaan rukoilusta, Jumala ota kaikki taakat pois, päästä minut aina vapauteen. Ei Herra semmoisia kuuntele. Se on itsekkyyttä. Silloin ihminen todellisuudessa on vapaa, kun se tekee Jumalan tahdon, niin kuin on kirjoitettu. Ja oikea Jumalan palvelus on käydä katsomassa sairaita ja leskiä ja orpoja heidän ahdistuksessa. Kyllä minua ahdistaa aina, kun mä kuuntelen. Mä sanon suoraan, että voi ette mua ahdistaa. Älkää loukkaantuko. Kun ilmoitetaan, että nyt alkaa Jumalan palvelus. No mikä ihmeen palvelus? Meillä on näitä traditioita, on nekin hyviä. Ensin täytyy klinkuttaa kirkon kelloja, että sitten ne soi siellä, että minä tiedän, että ne nekään taida soida. Oikea Jumalan palvelus sanan mukaan on käydä katsomassa sairaita, orpoja ja leskiä. Me ollaan vaan tehty sellainen raami itsemme ympäri, että ikään kuin me nyt sitten oltaisiin Jumalan palveluksessa, kun me ollaan yhdessä ja lauletaan ja tehdään näitä. Se on harhaa. Se on vain yhdessä olemista ja se on tärkeää, että me ollaan yhdessä. Mutta tehdään nyt sitten niin kuin sanassa sanotaan. Käykää vanhusten tykönä. Käykää sairaiden tykönä, vanhusten kodeissa. Lähestykää ihmisiä. Se on oikea Jumalan palvelusta. Mä oon yrittänyt niellä. Kun mä tiedän, että tämä on semmoinen traditio ja tätä harrastetaan ja minulle suututaan, kun mä sanon, että ei tuo mitään Jumalan palvelusta ole. Se on kokoontumista ja se on tärkeää, että me kokoonnutaan. Ollaan yhdessä ja tehdään sopimussukouksia ja kiitetään Herraa. Mutta sitten se varsinainen oikea Jumalan palvelus tapahtuu tuolla niin raakasta, kylmässä maailmassa. Niiden ihmisten luokse mennään, jotka tuntuvat tympeiltä ja inhottavilta ja jotka ovat sinua loukanneet ja keljuttaa edes nähdä pusero, hia tai vilahduskin. Niin ihan, ihan rakkaudessa lähestymme toisiamme. Ei tarvitse tehdä mitään teatteria. Kyllä Jumala ne tilanteet antaa, mutta oivaltaa ne tilanteet. Tehkäämme tämä kaikki rukouksella ja anomisella ja kiitoksella yhdessä. Ja viekää tätä viestiä eteenpäin, että Jumala kutsuu nyt seurakuntansa liikekannalle panoon
ja kutsuu myös tarkka ampujia hengessä vastustamaan perkelettä, ampumaan niitä pesäkkeitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ei meidän tarvitse elää vaan noissa muistoissa väkevien Daavideiden tai heidän tekoihin. Sinäkin voit olla Daavid. Sinäkin voit olla Debora. Me eletään nyt. Me eletään tätä päivää. Ja tässä päivässä meillä tulee olla ne työvälineet. Että me vaan niitä menneitä, no onhan se kiva niitä lukea menneitä vaikka täältä näin. Mutta me voidaan oppia toimimaan. Mä katson nyt kelloa, kun mä voin unohtua. Etelä-Amerikassa ja Boliviassa, jos et 3 tuntia saarnaa, niin et ole saarnannut mitään. Ne sanoo, että ei se puhunut mitään. Mä oon nyt ihan oikeasti täällä, kyllä mä tajuan kellon ajan. Näin me teemme yhdessä sopimuksia Jeesuksen nimessä. Että me valloitamme tämän maan Jeesukselle. Amen. Ja me menemme ja viemme tämän ilosanoman. Ja sitten kun heräsin siitä unesta, kun minulle Jumala antoi tämän määräyksen, seisoi valtava enkeli siinä huoneessa ja kysyi minulta, Aili, oletko nyt valmis lähtemään? Mä hyppäsin sängystä ylös, kyllä, kyllä Herra, olen valmis. Ja vedin lippa. Ja sitten mietin, että jopa nopeasti lupasin ja joudun vielä toteuttamaan. Ja sitten seuraavana yönä kello 12 Herra antoi ensimmäisen tällaisen tarkka osuman. Ja sanoman lähetin Ukrainan presidentille. Sai sen tasan 12 yöllä lähtemään käännettynä tarkkana tekstinä. Viestin hänelle liittyen myös hengellisen sodan käynnin, liittyen myös heidän tilanteisiinsa. Ei tästä sen enempää. Sitten Jumala sanoi minulle, tai onko tämä nyt liian korkealentoista sanaa, Pyhä Henki sanoi minulle, vie tätä sanomaa nyt, että minä kutsun ja minä puhun teidän sydämillenne, jolla on korva, se kuulkoon, mitä Henki seurakunnalle sanoo. Ja muistakaa se vertaus 5 viisaasta ja tyhmästä neitsyestä. Jokaisella oli usko, joka kuvaa se lamppu. Mutta 5 oli vain öljyä lampussa, Pyhän Hengen öljyä, tulta. Nämä seuraavat 5 ajattelivat, että kyllä me pärjätään hyvin. Me osataan kreikkaa, latinaa, kaiken. Me tiedetään kaikki tekstit. Emme tarvita mitään enempää tässä nytten. Mutta kun yön pimeys tuli, he huomasivat, he eivät selviä, he eivät näe. Ja he menevät sitten toisten tykö ja pyytävät, antakaa meillekin öljyä. Ja viisaat neitsyvät sanoivat, että emme me voi, ei meillä ole kuin itsellemmekin tätä öljyä. Pyhän Hengen öljy. Jumalan Hengen äänen kuuleminen rauhoittaa meitä. Ja tämä hengellisen sodan käynti, se ei ole raskasta. Se on valloittavaa. Se on ihanaa, koska silloin saa nähdä, kun Herra kokoaa aittoihinsa viljaa suloisesti ja lähettää enkelit avustamaan. Siellä ei veri lennä, vaan siellä sielut pelastuvat. Ja ilo raikaa. Tämän kaltaisessa sodankäynnissä on ihana palvella. Nyt noustaan ylös ja rukoillaan. Saatte istuakin, jos haluatte. Kiitos teille, kun jaksoitte kuunnella. Viekää tätä viestiä. Ja ollaan oikeita, todellisia Jumalan työtovereita. Ja taivaassa oli suuri hiljaisuus. Kun enkelit katsahtivat maan päälle.
He näkivät tuskaa ja sortoa. Kristus tuli itse heidän luoksensa ja sanoi, minä haen pian pois minun morsioni tästä kärsimyksestä ja tuskasta. Pidä siis se, mitä olet saanut. Ja katso, palkka odottaa sinulla taivaassa. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, me kiitämme siitä, että sinä kuulet ja sinä ymmärrät jokaisen tarpeet. Niitä ei tarvitse kysellä erikseen. Tiedät, kuinka meillä on raihnautta, sairautta, monenlaista köyhyyttä, tuskaa. Herra, me kiitämme sinua siitä, että sinä autat meitä. Autat lapsiasi, niin kuin Egyptin kansaa, joka lähti orjuudesta. Kiitos Jeesus, että autat meitä, että me voimme kantaa toistemme taakkoja ja murheita ja olla auttamassa niitä, jotka etsivät tietä, iankaikkiselle elämän tietä. Halleluja. Sinä, joka olet kantanut murhetta pitkään itsesi tähden, Jumalan pyhä henki haluaa sanoa, että katso, minä olen jo sinut vapauttanut. Sinä et ole sitä vain ymmärtänyt. Minä olen antanut sinun syntisi anteeksi ja päästän sinut pahasta. Ja nostan sinun katseesi taivasta kohden ja annan sinun tunteen rakkauteni ja hyvyyteni. Ja enkä minä sinua jätä enkä hylkää. Olet turvallisella mielellä. Ja sieltä nousee Jumalan kansa. Jumalan kansa nousee sieltä. Ja vaan kun katselen sitä näkyä, kuinka sieltä noustaan ylös. Rähmällään ollaan maattu. Mutta sieltä noustaan. Ja mennään Jumalan pukeutumishuoneeseen, jossa annetaan varustuksia, jotka kestävät. Pahuuden on väistyttävä Jeesuksen nimessä. Älä pelkää. Usko ainoastaan Herraan Jeesukseen, Kristukseen. Varustus kestää, joka on sinun ylläsi. Ja jalkineet, jotka on sinun jalassasi, vievät sinut teille tuntemattomille, tulet näkemään tulevina päivinä, että sinua kuljetetaan sellaisinkin paikkoihin, johon ikinä et olisi uskonut meneväsi, etkä uskaltanut mennä. Ja sinä tallaat kyykärmettä ja skorpionia. Etkä anna pelolle ja vihalle valtaa. Tässä ajassa on liian paljon pelkoa ja vihaa. Sitä kytee joka puolella. Ja monenlaista ristiriitaa, niin poliittisessa kentässä kuin uskonnollisessa kentässä. Mutta me pysymme puhtaina Jeesuksen nimessä ja veressä. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo ja rauha ja rakkaus, olkoon aina teidän kanssanne. Aamen.